herra jestas, mitä säätää. Mikrofoni taitaa olla vähän rikki. Päästiin. Joo, eli yksi mikki. Mulla on kolme noita ja yksi soittaa suutansa. Ja tehdään niin kuin Henkan podcastissa, niin tolla. Eli tällä itse vehkeellä tuosta. Kukaan ei huomannut silloinkaan eroa, en mä usko, että huomaa nyttenkään. Ja jos huomaa, niin pahoittelut siitä, että tuo mikrofoni on päättänyt hajota, ja mä oon ihmetellyt editoinnissa monesti, että yksi raita on hiljaisempi aina. Joten nyt vasta huomasin, että se on oikeasti rikki. Joten mä vaihdan mikrofoni. Mutta 181, Elmer Stukki. Onko se Stuk vai Stukki? Stukki. Onko kukaan sanonut ikinä, että sä oot jumissa? On. Sitä, no niin, on, okay. Sitä on väännelty ja käännelty aika paljon. Hanssi kaatuu ja sä oot jumissa. Kyllä. Tästä lähdetään. Yllättävän haastava monelle tuo sukunimi on. Miten ne lausuu jenkeissä? Elmer Stucky. Sitä huulee vähän jonkunnäköistä variaatioa kyllä. Mutta... Mikä on kaikista älyttömin? Yleisin on ainakin se, että se i jätetään sieltä kyllä pois. Eli Stucky. Se on vaan jumissa. No niin, jumissa. Ei se mitään. Nuutin kanssa juteltiin ja me ollaan melkein samassa paikassa. Sama tie, kadun eikä vieläkin kummeteli. Joo. Juteltiin siitä Amerikan reissusta. Kyllä. Miten sä koit sen? Kokonaisuutena, niin kuin tommosena podausmatkana tai mikä se teillä olikaan, niin oliko se sun mielestä antoisa vai ahdistiko missään vaiheessa? Tai? No siis, siinähän kolmeen kuukauteen nyt mahtuu kuitenkin aika paljon sillä erilaisia tunteita, mutta kyllä se niin kuin pääpiirteittäin niin oli varmasti sellainen kuin elämän parhaimpia reissuja. Että ei sillä niin kuin kyllä kaduta, mutta kallishan se oli kyllä kuin mikä. Mä en kysynyt muuten nuutilta hintaa. Paljon maksoi sun pussista koko paska? Kyllä sinne 12-13 varmaan meni kaikki ne. Joku... Mikä sinne eniten maksoi? Asuminen? Ei kun teillä oli joku... Sanotaan, että no loppupäästä, kun me oltiin siellä Losissa se kolmisen viikkoa, niin se oli varmaan... Sinne meni niin kuin isoin osa siitä. No ei ole halvoin kaupunkia. Ei todellakaan, että se oli kuitenkin reilu 100 € yö kuitenkin siellä. Mitä se muu touhuaminen, liikkuminen ja kaikki olisi sitten vähän edullisempaa? No meillä oli siellä Seattlessa, missä me isoin osa ajasta vietettiin, niin meillä oli kuitenkin, kun oltiin siellä sen mun ystävä Eerikin luona, niin meillä oli siellä niinku asutus ja sitten hänen autot ja tollain käytössä, tai perheen autot käytössä, niin sillä lailla päästiin ja säästettiin siinä kyllä niinku sillä lailla merkittävästi, mutta sitten justiin satsattiin vähän sinne Losiin, niin siellä oli sitten vuokra-autot ja tollain, ei siellä vaan autoa pääse pitää. Minkä te vuokrasitte pohtia? Onko hienon tietenkin, koska siellä on. Kyllähän meillä Porsche oli siellä. Sehän ei kallista ole periaatteessa siellä. Ei se kyllä, kun sen tolleen porukalle jakaa, niin ei se sillä ihan maltaita jäänyt maksamaan. Että, kyllä se melkein pakko on olla se, että eihän siellä kävellen pääse minnekään liikkumaan. Mutta piti olla kuitenkin Porsche. Se oli. Kyllähän siinä tulee vähän fiilistä, kun Losissa ajelee sitten hienolla autolla. Siellä paljon semmoisia ladoja kuljettaa. Niin, siellä rumia autoja olekaan. Että se varmaan aika high life on. No, vähän semmoista larppaamistahan se oli sen pari viikkoa kyllä. Miltä se näytti se porukka siellä? Näyttikö se justiin niin kuin elokuvista vai oliko se... Huomattavasti tavallisempi paikka kuin olisi kuvitellut. No ei kyllä missään nimessä. Että se oli vähän niin kuin justiin niin kuin oli sille elokuvista nähnytkin. Että kyllä siellä aika paljon stereotypiaa tuli ilmi. Että ihmisiä oli kyllä paljon enemmän hajontaa ja variaatioa, mitä meillä täällä Suomessa. Että. No se on varsinkin siellä. Onko se... Missä se Muscle Beach muuten? Se on... Koridasko se? Muscle Beach, se on siellä... Losissa, Venice Beachissä. Niin, kävittekö se? Juu, kyllä. Reenaamassa siellä ulkona? Mä en ollut reenaamassa. Olisiko Nuutti ollut tekemässä yhden reenin, mutta kyllä me Goldskymillä käytiin reeni heittämässä. Oliko kallis mennyt kertomaksu? Olisiko se ollut 4,50? Kyllä se aika saatiin siellä joka päivä kehtoon. Se on näköjään sitten niin kuin joka maassa, jos mä oon toisessa maassa käynyt. En sano mikä maa, ettei kun mä suututtaa tästäkin, niin oli satkunta, jos olet kertaa. Joo, se on varmaan vain turisteja varten, että niin. Kuukausipassi, koska se on ollut kuitenkin sitten 300, että se vähän sitten siinä paikallisille kuitenkin, vaan se kallis joo, mutta kalliitahan siellä salit oli muutenkin. Niin, mutta se oli, siellä on käynyt kaikki legendaaristi, varmaan vieläkin käy niitä Robbie Robinsonia ja muita heilumassa. Juu, se olisi varmaan aika mindfuck lähteä sinne pyöriin katselemaan. No olihan se joo, että sillä lailla, että tosta mä oon nähnyt kuvia ja tosta. Niin, sitten niin, se kävelee siellä vastaan. Niin, kyllä, että... Mutta ei se paljon mitään semmoisia kehorakennuslegendoja kyllä tullut vastaan ainakaan kun me oltiin, mutta... Vaikuttiko matkalla reenaaminen mitenkään tai reenaamisen mitenkään se, että oltiin ihan muualla kuin Suomessa? No olihan se vähän säätämistä, että onhan se ihan erilainen olla sillain kotisalilla kuin aina tietyt sarjat ja tietyt noi liikkeet ja laitteet, mitä pääsee tekemään, niin sitten se on vähän, että mennään, tehdään sitä mitä on, että siellä muutenkin jenkkien päässä noin
salien laatu ei ole ehkä ihan sitä, mihin me ollaan täällä Suomessa totuttu. Eikö? Ei, kyllä sanoisin, että semmoinen keskiverto suomalainen salikin, niin kyllä ne... Miten perus, kun katsoo kaikkia Dragon's Lairia ja muita, niin sikahiana? Ne on silleen, että varmaan pystyy niinku... Siellä on muutamia hyviä saleja, semmoisia sattumia, että esimerkiksi kun oltiin siellä Jerseyssä, niin siellä oli se Iron Revolution, niin sanoisin, että se on niinku verrokki tuolle Loadedille, mutta meillä Suomessa, kun on niin paljon tommosia saliyrittäjiä, niin kuin justiin Vatanen ja Bulli ja Koistinen, niin meillä on niin kuin melkein joka kaupunki, mihin meet, niin on semmoinen niin kuin hyvä sali. Niin on tervettä kilpailua tuo se. Niin. Missä se on se Metroflex? Se on Texasissa jossakin. Olisiko missä se? Missä Räntsi ja... Muistaakseni Texasissa joo, mutta ei tullut siellä käytyä. Että... Mikä olisi semmoinen sali, mihin haluaisit mennä, joka ei ole poistunut? Mä ainakin teidän vastauksen heti, missä haluaisit treenaa, jota ei enää välttämättä... En mä tiedä, onko se vielä. Yksi sali, missä haluaisit treenata yhden reen. Sut heitetään tästä näin. Saat vetää täysin reeni yksin, ei tarvitse välttää muista. No, melkein sanoisin, että se olisi ollut se Venisen Gold Speed. Gold Skymi, että ei se oikein semmoista muuta niin kuin, ei tule silleen mieleen. Että mulle noi kuntosalit ei ole ikinä ollut semmoinen, niin kuin, että metsi. Kyllä saa silleen treeni tehtyä melkein missä vaan. Mulla on kaksi vaihtoehtoa. Joko se olisi Dubain Oxygeni tai ehkä ykkösvaihtoehto Temple Gymi. Missä Norjan eläisi se kellari. Ne on kyllä sillä ikonisia paikkoja. Meillä on siellä, kun pääsisi koittaa sitä Nautiluksen latsikonetta. Onkohan se Temple Gymi vielä niin kuin olemassa? Sitä mä just mietin, että onkohan se... Kyllähän mä veikkaisin, että Plaaran katsin jälkeen, jos se oli julkinen sali, niin vaikka ne For Life on asiakkaat siitä. Yhdestä laakista. Moni menee reinaan sen takia, että Dorian reinassa. Juu. Että jos se, niin kuin se kellarifiilis niin kuin varmasti hyvin monelle keurakentä, jotka menee... Huppari pääsi tietin lopulla, niin varmaan niillä olisi mukavampaa olla just tuollaisessa asketisessa betonipunkkerissa, jossa ei ole ketään häirittämässä. No siinä on semmoinen omanlainen käyttäjäkunta. Niin. Mä ottaisin semmoisen salin välittömästi, jos tulisi semmoinen hyvin funktionaalinen, mutta ei näyttäisi yhtään mitenkään hienolta. Se on hyvä markkinarako jollekin. No niin, no meidän pullfarmi taitaa olla vähän semmoinen. Joo, olen kuullut kyllä, mutta en ole siellä. Eikö sä käynyt, kun siellä on voimanosto taustaa, niin... En ole siellä, en mä tiedä, IPF-sähän meikäläinen kisasi kuitenkin voimanostossa aika paljon, niin siellä varmaan näitä, onko se FPO vai VPC, mitä? No joo, näitä ammattilaisia. Ja juu. Siellä on, Minna vetää siellä välillä kovireiden, Pajulahti. Kyllä. Niin siellä on sitten kyllä joka vermettä jokaiselle lihaksen liikeradan kohdalle. Eli kyykyn eri kohdille on vermeet. Että puolivälistä siihen tähän ylös on joku laite tai apuväline tai kettingi tai muuta. Se meni, sä et silloin vielä podaillut, en muista, että oletko syntynytkään vielä silloin, kun VSP tuli Suomeen. VSP? Niin, Westside Barbell Gym. En ole kyllä varmasti. Joo, se oli Louis Simonsin touhuja Jenkeistä ja se oli semmoinen inhorealistinen treenimuoto voimanostossa, ammatillisessa voimanostossa, että yhtäkkiä jos meillä on kyykkytankoja ja penkki ja mave, yhtäkkiä se oli järjetön määrä kaikkea ylimääräistä, kuminauhaa ja slingshottia ja kettingiä ja vittuu kaiken näköistä saatanan juttuja tuli yhtäkkiä. Ne jätkä tuli niin kuin, tiedätkö, no, näytti larppaamiselta sekin. No niin täällä kaiken näköisiä vehkeitä ne kaverit, kun ne veivaisi, mutta mitä toi tekee? Mä sanoisin, että se raakavoimanosto on kuitenkin itsellä semmoinen, mikä on lähempänä ollut sydäntä justiin tuossa silloin, kun se lajivarissa oli. Onko sun mielestä penkkipunnerus ja paitapenkkipunnerus sama asia? Mä en ole ikinä paitapenkkiä käyttänyt, mutta et kyllä mä nyt voisin kuvitella, kun mä oon niitä nähnyt ja kuullut justiin, että 60 kilon tangolla ei pääse rintaan asti, niin kyllä sitä vähän eri laji ehkä tulee siinä vaiheessa. En muista, onko kertonut tätä missään podcastissa, mä olin juurikin näin tähän VSP-aikaan. Power-kymillä tuolla Tampellassa ja katsomuskisoja, taas on viikko ennen kuin itse kilpailin siellä raakakisoissa, niin ne oli farkkupaidat silloin vielä. Se oli se uusinta uutta hottia. Farkkupaidat? Farkkukangasta se paita. Eli ihan uusinta hottia ja top of the line. Ja kaverille pistettiin jo 250 kiloa tai jotenkin tämmöistä. Siellä se on rintaa sitä. Eka ne kasteli sitä vedellä, kato, farkku antaa periksi. 250, eikö se ollut? Joo, ei. Ja ne kasteli sitä
kangasta, että se vähän venyisi enemmän. No ei saanut, niin se pisti 50 kiloa lisää tankoa, että sai rintaasti. Ja se ei tarvitse tulla ylös sitten se paino. Mutta silloin mulla niin kuin vähän meni sillä lailla kuppinuri, että ei tässä ole mitään järkeä tässä touhuisena. Kuinka kaukana me ollaan penkkipunnelusta? Joo, ei ole sillä lailla toi niin kuin varustevoimalasto ikinä itsellä houkutellut sillä lailla, että sitten kuitenkin kun se tietty määrä siihen painoa tulee kuitenkin vaan sitten niiden varusteiden ansiosta, vaikka se vaatii vähän erilaisen tekniikan ja sitten siinä on kuitenkin kun miettii, että millainen loukkaantumisriski siinä on enemmän justiin siteiden kanssa kyykätessä. Joo, ja nyt tähän Trent Vincin toinen kaveri vetäisi rintalihaksen päreiksi. Juu, sen mä näin. Näikkö, millä se teki sen. Larry Wilson on mainostanut paljon niitä, kun se tekee sitä varustekauppaa. Joo. Niitä kovia siteitä tähän. Niin sillä oli vissiin sitten se. Silloin ne. Ja ne sanoo sitä, että se on turvallisuuden takia, joka on täysin päinvastaista. Eli sä pystyt isompaa kuormaa. Se kuorma, eihän se rinnalta lähde rasitus pois, jos sulla on tässä tuki. Niin, kyllä. Se auttaa sua loppuehdoksi, mutta se ei auta yhtään täällä, paljon kuin rinta venyy. Se pamautti semmoisen sen poikki nyt, 265 vai mitä silloin oli. Juu, sillä mä katsoin, että oli justiin 6 vai 7 levyä siinä justiin siinä. Niin se varusteet eivät aina ole turvallisuuden takia, vaan vain ne ainoastaan kuormien lisäämisen takia keinotekoisesti. Joo, se on tiettyyn pisteeseen asti niitä voi sanoa, että ne on niinku turvallisuuden takia. Niinku vaikka jotkut lämpärit, ne mä ymmärrän, mutta sitten siteet on vähän just niin, kun niitä vedetään niitä ja saa siteet päälle. Niin. Mä oon sanonut, että 3 millistä ylöspäin on no go. 3 millia on, se ei auta, se olisi kuin 2%. Eikö se ole 7 milliä, kun se on mitä saa itse? 7, joo, ja se on jäykkä. Niitä on erilaisia, justi on SPD-tä ja sitten mulla on itsellä semmoiset pinserilämpärit, mitkä ostin kun kisasin, ne on niin semmoiset jäykimmät, mitä saa käyttää, niin mä kyllä sanon, että ne lisää semmoisen 5-10 kiloa kyllä. Joo, mulla on titaanit. Joo. Ja mä muistaakseni noin 10-20% lisää kyykkyä, jos selkä kestää. Joo. Silloinhan tulee ongelma, että sä pääset alas, mutta sit sun selkä ei vaan jaksa enää. Mm. Jos sä ylikuormaa meet, niin jalat, jos keinotuksessa pistetään jäykistävää tukea, niin jos selkä ei jaksa enää, se paketti ei pysy kuitenkaan koossa, niin se on sen takia vaarallista, että sit se tulee se selän kippaaminen, joka ei todellakaan turvallista. Mm. Mieluummin jää pohjaan ja heittää selästä. Joo, kyllä. Mutta et kyllä nekin menee koko ajan siinä niin kuin noi varusteet, mitä justiin, että nyt SPD:ltäkin mun tietääkseni on tulossa semmoiset niin kuin vahvemmat ja jäykemät. Ilmeisesti ne ei tee niistä paksumpia, mutta ne on niin kuin tiiviimpiä se itse materiaali siinä, että se on semmoinen niin kuin vahva. Niin, miten tämän niin kuin voi katsoa niin kuin millään tavalla niin kuin raakavoimallustajan silmin, että mikä tässä on pointti? Mä ymmärrän, että ne kultaiset levyt on, eli show. Mutta voidaanko enää edes mitään showta tuoda siihen, jos jätkä penkkaa 450 kiloa? Niin onko siinä enää mitään pointtia 500, ketä se nyt liikuttaa? Niin. Kun veto 500 on absoluuttista utopiaa ja silti se on tehty. Täytyy sen keksiä aina jotain uutta sitten, että saadaan uusia ennätyksiä rikottua. Varmaan joo, mutta onneksi sinä olet raakanostunut. Miten sulla meni? Kuten sanoin, mä en etukäteen vieraitani hirveästi tutki. Suurimmaksi mä tunnen. Mutta mä en nytkään Elmerin tuloksia mennyt yitsimään. Mä haluan kysellä itse, joten en ole tyhmä, en vaan ole kattonut. Niin mitä sä teit ja mihin sarjaan? Mä kisasin 83 kiloisissa junnuissa. Siitä on nyt 2 vuotta aikaa, kun olin kisaamassa. Mä yhdet SM:t kävin ja sitten muutamat täällä Tampereen voimalastojen kisoissa. Niin kisoissa olisiko ollut 205 kyykky. Sitten oli 135, taisi olla korkein penkki, minkä niinku kisassa otin. Ja veto on pakko olla sitten yli 220. 230. Se on aina noin. Se on aina. Jos sä oot hyvä vetää ja kyykkää, sä et ole hyvä penkka. Se on kyllä. Et toi penkki on muutenkin sillai rintaan aina ollut vähän semmoinen niinku oma kehityksen kohde. Että mähän teininä, kun mä aloin reenaa, niin mä 17-vuotiaana, niin mä kyykkäsin 4 levyä ennen kuin mä penkkasin 100 kiloa. Joo, se on mutta se ei ole sun tekemistä kiinni, se on tai se on rakenteellista. Joko sä oot hyvä penkkaan ja huono vetämään, tai helvetin hyvä vetää ja helvetin huono penkkaan. Joo, että ne oli ne, että maastaveto taisi olla 200, kyykky taisi olla 180 ja 100 ne jäi vielä niin kuin rinnalle penkissä. Että se oli, vaikka niitä ihan yhtä lujaa kanssa niin kuin 2 kertaa viikossa hakattiin kaikkea. Niin. Mutta siellä on myös näkyy, kisoissa näkyy, että rinta on ihan tarvimassa. Joo, että se on nyt ollut muutenkin kisojen jälkeen priorisaation, kun tässä on laji vaihtunut, niin aletaan vähän silleen keskittyä. Jutteliko sä Nuutin kanssa siitä punnerustekniikasta? Mm,
mitä mä sanoisin sitä rintapunneruksesta. Joo, taisi olla joo, kyllä puheena. Jos sen pidätte kummatkin, niin mä sanoin, että se toimii sitten pidemmällä aikavälillä se tuomassa, koska tuo niin vitusti voimaa sen rinnalle, juu, kun se on kontrolli. Ja sit sä huomaat, että vaikka sä et voimanostajana harrastakaan, että sä pystyt pukkaamaan enemmän loppujen lopuksi sieltä rinnalta, kun se voima on niin kova siellä. Mm. Tehkää sillä tavalla, kun se taimantotensioni on niin paljon kovempi. Juu. Ja mä heitä penkkasin tosi rauhassa. Ja se rinta kasvoi aivan vitusti sillä. Että se oli aina se kontrolli viimeinen 15 senttiä. Joo, että mä sanoisin, että se, että on niinku justiin voimapohjaa, niin se kyllä kantaa tosi paljon noihin bodyreeneihinkin sillä tavalla, että se oli vähän semmoinen niinku helppo eteneminen sitten, että just, että kun on tottunut kyykkäämään, niin sitten saahan sitä niin kuin häkkiä ja kaikkiin muihinkin sitten liikkeisiin. Joo. Ja te saat nyt taas yksi esimerkki siitä, että jos voimanostossa tullaan podaukseen, niin höpö höpö keskivartalo ei levi. Ei kyllä. Ei se siellä niin. Kuka voitti overallin suoraan voimanostossa podaukseen? Kun suoraan hyvistä tuloksista voimanostossa suoraan kehorakennuksia voitti overallin. Nyt täytyy sanoa, että mä en kyllä. Suomen skene on sen verran mulle vierasta, että Ilkka Mursu. Ilkka tuttu nimi kyllä. Ja ihan vitun kivistä lihaa, kun se tuli SM. Se oli tehty kuormilla. Sen näki sen lihas, kun tehdään kuormilla ja on sen verran ikää, että sä oot kerennyt kurittaa sitä lihasta. Mm. Mä oon ihan varma, mä oon tässä jostakin puhunut, mä oon aivan varma, että lihaksen rakenne on erilainen, jos se tehdään mekaanisesti isolla kuormilla. Mä oon ihan varma siitä, että se on erilainen rakenne lihaksessa. Joo, ja muutenkin semmoinen, koko kropan semmoinen, niin mä itsekin painotan aina justiin niin kuin nuorille, jotka tulee kyseleen niin kuin sillain, että miten kannattaisi reenata ja tälleen, niin hirveästi pelätään niitä isoja moninivelliä. Ajatellaan, että jos reenataan tietyllä tavalla, niin se keho kehittyy niin kuin tiettyyn silleen, niin kuin ulkonäköön ja tolleen, mutta se on kuitenkin, sä voit joko lisätä lihasta tai sitten niin kuin lisätä rasvaa siihen, että ei se, jos sulla on nätti rakenne, sulla on nätti rakenne, että se maastavetokin lisää siihen lihasta, siihen freimiin kyllä. Että. Miten sä koet tämän nyky? Mä syytän internetin enemmän siitä, että tieto lisää tuskaa. Tiedon niin kuin semmoinen overflow, että tulee hirveästi tutkimuksia, joita jotkut sitten tykkää hirveästi referoida. Mm. Ja sitten kun sä saat tietyn statuksen jossakin tässä lajissa, että sä osaat puhua ja höpöttää asian oikealla tavalla, sitten sinua voidaan olla uskomaan sen jälkeen, kun sä osaat puhua hienosti. Ja se on niin älyttömän vaikeaa uskoa, niin yksinkertaista. Mene tekemään 3 liikettä täysiä ja pyri kasvattamaan kuormia. Tee vuosi, sä kasvat enemmän kuin yksikään näistä, jotka tekee näitä tuntumaa tai tämmöisiä. Että haetaan ties tehdä helpommin. On niin vitun toksinen juttu tässä skenessä on mun mielestä pitkään. Ja se mun mielestä tai silleen mun näkökulmasta se muutenkin, siitä koko hommassa tulee heti paljon niin kuin silloin monimutkaisempaa, jos mietitään vaikka, että korvataan maastaveto jollain. Niin kuin, millä se nyt korvataan? Et kuinka monta niin kuin, eri liikettä sä tarvitset siihen, että saat kaikki lihakset, mitä sä kuormilet vaikka maastavedossa tai kyykyssä, niin tehtyä. Niin sillain, että sähän oot siellä, sen sijaan, että sä menet tekemään 3x12 kyykyt, niin sä saat käydä kaikki jalkalaitteet siellä läpi. Lopputulos tuskin silti välttämättä, tai varsinkin jos puhutaan silleen vasta-alkajasta, niin ihan yhtä hyvä. Joo, eikä se kyykystä kun puhutaan, niin mä en usko, että kyykkyä pystyisi millään tavalla korvaamaan sillä, mitä se tekee kerralla. Se rasitus korelle, hapenotolle ja henkiselle kehitykselle siihen kuorman alla. Että, mä nyt muutama tyttö valmentelen kyykys, kun ei pojat tykkää kyykätä. Niin niillä on helvetisti tahtotilaa tytöillä tehdä, kun ne alkaa saamaan tekniikan kuntoon. Ja sitten eilen oli tämmöinen, joka teki 5x15 nytten, ja todella tiukka oli ensimmäinen sarja, jo teki 5 silti. Ja sitten mä sanoin sille, että kerran viikossa kun tää on, niin käytännössä olet 5 minuuttia viikossa sen kyykkytangon alla. Sen kestää minuutin jopa sen 15 sarja, 5 kertaa se. Viikkoaikaa ja 5 minuuttia, siihen on pakko löytyä. Ihan sama mikä on mielentila. Siihen on 5 minuuttia pystyt repiä itsestäsi kaiken irti, mitä sä ikinä pystyt repiä. Viikossa 5 minuuttia. Muuta sun ei tarvitse tehdä. Jos siitä ei pysty siihen sitoutumaan, että mä teen 5 minuuttia täysin, mä ulosmittaan kaiken, mitä mulla on ulosmitattavaa ja enemmänkin, niin vaihda lajia.
Se on niin helvetin pieni aika. Tehkää uutikasta kimpasreidon. Tehkääpä joskus testi. Kellottakaa sarjan kesto per äijä. Te tuutte hämmästyä, miten vähän siinä ollaan kuorman alla. Mm, niin kyykyssä varsinkin siis vai mitä? Kaikessa. Laske selkäreen, niin montako minuuttia olet tekemässä. Niin joo, ja se itse tekeminen. Se on äkkiä 15 minuuttia, puolentoista tunnin reeni. Joo, jos sen tolleen miettii. Niin joo, loppu on istumista, valmistautumista, lämmittelyä. Täysi työsarjat on yllättävän pieni osa sitä kulunutta aikaa. Jep. Niin sen kannattaisi pistää kaikki, mitä löytyy siihen ikiseen 15 minuuttiin. Se on kyllä. Se on se trikkeri, millä tehdään lihasta. Ja se pitäisi toistaa vaan joka päivä. Se pikkuinen aikaista vuorokaudesta, 24 tuntia, sulla on 15 minuuttia työtä salilla. Toi on kyllä hyvä neuvo sillain, just niin kuin, no just kun miettii sillain, niin kuin, vaikka niin kuin justiin nuoria äijä, jotka alkaa areenaa, niin justiin vieroksutaan sitä kyykkyhäkkiä hirveästi. Että se oli ainakin itsellä ensimmäiset pari vuotta, kun aloin reenaamaan, niin mä en itse asiassa tehnyt ekan kahden vuoden aikana niin kuin muuta kuin kyykkyä. Et se oli yleensä vaan silleen 4 sarjaa kyykkyä, mutta että oli vaan semmoinen hirveä obsessio vaan aina sitten kuitenkin saada niin kuin niitä sarjaennätyksiä sillä lailla. Yeah. Siinä levättiin vaikka sitten 50 minuuttia niiden sarjojen välillä, mutta se oli sellainen. Kyllähän ne aika henkiseksi menee just, jos tekee sillä lailla kovaa sarjaa. Kyllä, nimenomaan. Tuliko sulla kehitystä muualle kehoon, kun teit pelkästään kyykkyä? Mä väitän, että varmaan tuli. Kyllä mä sanoisin, että sillain, missä mä itse huomasin silloin, kun oli sillain, kun aloin käymään salilla ja niin kun, vuosi ennen kuin olin käynyt salilla, kun koulukuvia vertasin, niin huomasin, että niska on niin kun, kyllä sillain paksuutunut. Mä mietin, joo, että se on pakko olla se, kun sä oot sillain semmoisessa staattisessa pidossa noiden epäkkäiden kanssa sillain, että ihan hirveästihän se ei massaa tuo sillain yläkertaan painonosteista, kun katsoo. Niin niillähän on valtava balanssiero, mutta ne ei ole silti naruja ylhäältä. Ei, ja kyllä se kuitenkin sun selän päällä, että kyllähän se niinku erektorit on pakko niinku niin olla vahvat. Että ja, mut kyykky muutenkin, anteeksi nyt ihmiset on sitä puhunut, mutta kun mun mielestä kyykyn tärkeyttä ei voi liikaa painottaa, niin sen takia siitä aina puhutaan. Ja varsinkin on hyvä kyykkää edessä, niin mistä me puhutaan? Vipunostostako? Niin miten sun oli toi teknisesti niin kyykky, niin kun sä lähdit sitä tekemään alussa, niin mä ymmärrän, että penkki, mähän tein samalla tavalla penkki, kun sä teit kyykkyä. Mä hinkkasin sitä koko ajan, aina ennätys. Mä tein ensimmäisen vuoden joka ikinen päivä penkkipäivä ennätys. Maksimi ykkösen joka kerta. Älytön systeemi. Mulla on kasvo rintalihakset ja voimat ihan älyttömästi täysin sairaalasysteeminen. Se on kaikille yksilöllistä aina, että miten käytät. Niin. Mulla se oli kyllä niin kuin jalat, mitkä silleen turposi ihan. Miten sä niin kuin aloit? Menikö se kyykky heti? Heti, niin kuin, että sä tunsit, että tämä toimii tai tämä tuntuu hyvältä, sulla ei tullut mitään alaselkävaivoja tai ei todellakaan, että se osui jalkoihin heti. Ei todellakaan. Ihan tikuthan mulla oli, kun mä salille menin. Että mä muistan, että se oli 30 kiloa, mitä mulla oli siellä ekan kerran, kun mä salille menin. Taisi olla ensimmäinen reeni, minkä kävin koulun siellä heittää, niin tein kyykkyjä silloin. Ja vitoset pistin sinne päähän ja olisiko siellä 10 tullut justiin ja kavereille tietty, että no taisi mulla olla kympit siellä päissä. Että mutta että sitten nopeasti, niin kyllä sinne, kun kyykkyä ja maastavetoa lähdin tekemään, niin eihän siinä niin kuin tekniikasta tokihan niitä googleteltiin, että mitenkä tehdä maastavetoa ja mitenkä tehdä kyykky. Että sen mä pidin vaan niin kuin silleen, että niin kuin tarpeeksi syvälle meni, mutta esimerkiksi keskivartalon niin kuin silleen jännityksestä ja pidosta, niin ei ollut sillain paljon niin kuin hajua. Että justiin sitten, kun mä pääsin sillain niin kuin sinne 4 levyn sarjapainoihin, niin sitten mulla alkoi tulee justiin se niin kuin alaselkävaivoja siinä vaiheessa. Mutta nyt kun mä mietin silleen jälkeenpäin, niin mä en kyllä sillain paljon mitään niin kuin tekisi toisella tavalla sillain, että niin kuin, hyvähän se oli, että siinä ensimmäisenä tuli opittua justiin se intensiteetti ja kovaa treenaaminen ja sitten tavallaan vauhti korjasi virheet, että sitten oli pakko vähän miettiä, että niin kuin mitenkäs tässä nyt sitten tehdään näiden kanssa, kun siinä meni puolisen vuotta vuosi ennen kuin pystyin sitten silleen niin kuin kivuitta treenaamaan, että hankin sitten siinä välissä niin kuin myös osaava valmentaja oli semmoinen kuin Sean Noriega, joka oli tuota Jenkeistä voimalasta valmentaja. Sille kun lähetin ensimmäisen kyykkysarjan, niin sanoin, että joo, että tästähän nämä johtuu, että siellä oli semmoinen pieni notko justiin niin kuin selässä, eikä saatu pidettyä sitä keskivartaloa sillain kunnolla hallussa, että siinä tulee äkkiä kuitenkin sitten raja vastaan, kuitenkin jos lähtee tekemään sillain niin kuin ylikykyjen niillä painoilla. Siitä enemmän aikaa. Siinä on aikaa, mutta silti se nauhoittaa.
Mutta että kuitenkin sillai niin kuin pääpiirteittäin, niin ainahan ne syvälle tehtiin ne kyykyt, mutta justiin, että siinä mentiin aika paljon semmoinen niin kuin intensiteetti edelleen, että kyllä siinä niin kuin välillä otettiin puranaa ennen reeniä, että pystyttiin sillain kunnolla tekemään, mitä ei todellakaan ole fiksua. Mutta ei, se tuho proteiinisynteesiä. No, natikalla se on huono, mutta taas. Mutta että se oli vaan, kun oli semmoinen hirveä hinku vaan tehdä silloin aina isoa ja kovilla painoilla ja kyykätä paljon, niin kyllä sitä sitten vedettiin kaikkea, mitä niin kuin auttoi. Että oli pre-workoutit ja puranat ja muffinsit ja kaikkea, että saatiin ne uudet ennätykset. Mitä sä koit siitä kovaa kyykkäämisestä, semmoista henkistä kasvamista, reenaamiseen? Tuntuuko sitten kovat muut reenit enää oikein silloin niin tiukoa tai pahoilta, vaan pystyykö vetämään entistä kovempaa kaikkia muuta lihaksia, kun kyykkääminen on oma juttunsa. Se on ihan oma juttunsa. Sitten mulla on ainakin kokenut sillä, että kaikista vittumaisimmat progressioit ja kyykkysysteemit, kun ne saa läpi, niin on ihan sama, mitä muita reineja tekee. Ne pystyy tekemään ihan täysin. Jotenkin se henkisen, sä ylität itse niin monta kertaa kyykyssä, että sun on aivan naurettava helppo päästä muissa lihaksissa sille levelle, mihin pitää. Joo. Et no, kyllä mä sanoisin, että siitä jäi ainakin itselle niin kuin teiniästä semmoinen vähän niin kuin pakko mieleen, että aina kun meni justiin salille, ja varsinkin jos oli jalkareeni niin kyseessä, niin oli pakko olla niin kuin ihan optimaaliset niin kuin olosuhteet. Että sitten se vähän ärsytti, jos täytyy mennä huonoilla yöunilla, tai täytyy mennä silleen, että ei ollut syönyt, tai oli ollut vaikka viikonloppuna justiin kavereiden kanssa baarissa tai jotain tämmöistä, niin se aina vähän silleen niin kuin harmitti, että ei saa niin kuin kunnolla niitä treenitehoja irti, että kun kuitenkin tietää, miten paljon se niin kuin vaikuttaa justiin se, että jos ei ole sillain niin kuin suunnitellut sitä päivää sillä tavalla, niin sitten niitä kyykkyennätyksiä on turha odottaa siellä. Et se on nyt ehkä viime aikoina, kun on tullut lajia vaihdettua, niin semmoinen välillä on sillain niin kuin noissa jalkareeneissä, missä ei ole nyt ollut vaikka niin kuin sitä vapaalla kyykkyä, niin kyllä se on sillain henkisesti paljon helpompi mennä sinne salille, kun tietää, että ei joudu sinne kyykkytangon alle menee. Että on se semmoinen. Niin, ja siinä on iso ero, plus sitten kun sen kovan kyykyn on tehnyt, ja jos siihen perään on sitten vielä muuta liikkeitä, kun joo, ei välttämättä kehorakennuksessa spodataan ihan reisilihaksia, niin kyykky periaatteessa riittää, jos on hyvä genetiikka, mutta jos ei ole niin kuin mulla, niin joutuu tekemään sitten kaikkea muuta siihen, niin se on vaan älyttömän helppoa tehdä. Ja kaikki muut siihen, koska se on vähän niin kuin reeni on tehty, kun se kyykky on tehty, niin se on helppo tehdä nyt loput kovaa tiedot, että tässä ei enää ole ainakaan pahempaa tiedossa. Joo, että se on kyllä, itselläkin sanoisin, että vaikka on ollut semmoisia aikoja, että on ollut vaikka se kyykky ja sitten sen jälkeen muita liikkeitä, niin kyllä se reenin tärkein osuus on kuitenkin se ensimmäinen 50 minuuttia, kun ollaan siellä kyykkäämässä, että niin kuin niihin keskitytään sillä lailla, ja sitten siellä on ne ojennukset ja koukistukset ja sitten semmoista niin kuin perässä, mutta niin kuin se on kuitenkin se henkinen osuus on se, kun ollaan siellä niin kuin sen painon alla kuitenkin. Missä painossa menee kyykyt nykyään? Työsarjat tuolla salilla? Mä en ole nyt, kisojen jälkeen en ole tehnyt kyykkyä. Ennen preppiä, kun lähdettiin sinne jenkkeihin, niin tein 20 neloset. Se oli sillain niin kuin, mulla on jäänyt vähän voimanostosta semmoinen niin kuin tyyli tuohon niin kuin kyykkäämiseen ja treenaamiseen, että koetetaan, että kun niissä painoissa halutaan kuitenkin edetä, niin täytyy vähän kuitenkin rajoittaa sitä uupumusta. Niin se oli sille aika helppo sarja se 20x4, mutta 200 taitaa olla 10 varmaan sitten niin kuin toisiksi paras. Mutta te teette kovia rumoja kyllä. Mulla tekisi mieli hirveästi, mä en uskalla enää. Tai on toi kyykky on semmoinen, mistä se on semmoinen oma laji ollut kyllä niin kuin näistä kuntoisen liikkeestä, mutta sitten punneltavat on semmoiset, että niitä en käy mielellään tekemään vieraiden kanssa. Se punneruksissa sun pitää myös panostaa niihin tuplasti enemmän. Joo, ja nythän niitä hakataan sitten, että on ja jos joku lihasyöpä lakaa, niin kun nykyään on se tapa, että no haetaan sinne hermotusta ja haetaan siihen tuntumaan. Ja siis mä aina miettinyt sitä tuntumaa, jos ei kyykky tunnu reisissä, niin mitä? Tai jos ei penkki tunnu rinnassa, niin mitä tuntumaa siellä haetaan? Koska jos ei se tunnu, niin ei. Sulla silloin ei ole lihaksia. Ja jos lihas ei hermota, niin mitä silloin tapahtuu? Ei mitään, se ei liiku. Se ei liiku. Niin että jotenkin se, mä ymmärrän voimanoston hermotukset, hermotetaan tiettyyn toistoalueeseen maksimivoimaa. Se on hermotusta, mitä pitäisi niinku ymmärtää. Että juu. Piikataan. Juu, ja taitolla ihan se kuitenkin on sillä tavalla, että siinähän reenataan vaan sitä, että sä teet sen toiston mahdollisimman tehokkaasti. Että siinä ei tule virheitä, kun sä teet sen penkkipunneruksen. Et siinä niinku ei sillä lailla, mutta sitten kun lähdetään lihasta tekemään, niin priorisoinnissa vaihtoehtona hyvin monella on tehdä vitusti enemmän sitä, joka joo,
saattaa toimia, mutta toimii paremmin kuitenkin kuin se, että aletaan hienostelemaan ihan älyttömästi. Mm. Eli jos backdeck tuntuu tosi hyvin rinnassa, niin se ei välttämättä kuitenkaan ole se, millä massa tulee. Vaikka se tuntuukin tosi, niin sitä ei kannata hinkata siellä pääliikkeenä kuitenkaan. Vähän sama kuin radio-ohjuksia tekisi kyykyn sijaan, että nyt tämä tuntuu paremmin. No tuntuu se paremmin jo, mutta... Joo. Mä oon aika yksinkertainen ollut kuitenkin aina tuon oman treenifilosofian kanssa. Että siellä on aina ollut justiin ne isot liikkeet ekana ja kyllä. Sitten niin kuin myöhemmin vähän silleen sitten pienempiä isolaatioita, mutta eipä niin kuin, silloin kun on itse ollut vastuussa niin kuin omista reeneistä, niin esimerkiksi jalkareenit, niin ne oikeastaan perustuu aina pelkästään siihen pelkkään kyykkyyn, etteenpä silleen laitteita. Nykyään niin kuin viime vuosina niin on ottanut enemmän, jos niin kuin voimanosto jäi pois, mutta että nyt on muutenkin sillain fokus ehkä pikkasen sieltä jaloilta siirtynyt sinne yläkroppaan tässä. No joo, sulla on hyvät jalat, niin ne ei sitä tarvitsekaan kuusen kyykin tehdä, niin nehän sillä pysyykin jo sitten aika iisisti. Toi Vaini Nartohan teki koko diettinsä ojennuksia reisillä. Sanoin, että ei hän tarvitse tehdä, kun ne on tarpeeksi isot. Hän haluaa yläkertaa enemmän massaa. Mm. Niin miksi tuhlata kyykkyyn sitä energiaa ja palautumis- ja hermotus, niin kuin hermostollista kuormaa, jos sen voi siirtää sinne, mikä lagaa, koska jalat pysyy todennäköisesti hyvällä genetiikalla ojennuksellakin tietyn aikaa. Ehdottomasti. Että kyllähän sitä jos miettii, että jos jättäisi kaikki kyykyt ja maastavedot ja tämmöiset kokonaan pois ja keskittyisi vaikka pelkästään niin kuin tämän niin kuin hartia olkapäänsä kun reenaisi, niin kyllähän ne niin kuin paljon jää palautumiskapasiteettia enemmänkin. Jää, ja mullahan on ollut, mä en uskaltan tehdä sitä vielä. Mulla on ollut pitkään semmoinen, ei se ole haave, vaan semmoinen tyhmä idea. Et mä oon sanonut, että jalat kasvaa tosi hyvin vasta 45 ikävuoden jälkeen, joka pitäisi olla täysin päin, ei se pitäisi niin mennä. Mutta nyt ne alkanut vasta kasvamaan sen takia, että mä rupesin rintaloukkaantumisen jälkeen kyykkään ihan vitusti. Niin miettinyt, en ole uskaltanut vielä, mutta mä tekisin vuoden vaan kyykkyä. Mä antaisin sulaa lihakset, mitä sulaa. Tekisin niin paljon, että mä pakottaisin ne jalat kasvaan oikeasti kunnolla. Hmm. Ja sitten kun sitä massaa pystyy pitämään kuukausi tolkulla yllä, niin se lihas muisti nappaa kiinni sieltä. Mutta jos sä teet nopean nousun ja heti alas, niin se ei pysy helpolla. Mutta jos sä pidempään pidät isomman lihasmassa, niin se kuihtuminen on paljon hitaampaa, jos sitä tehdään edelleen järkevästi. Vähän sama kuin lihava laihduttaa nopeita, se lihoo äkki takaisin. Se body fat set point ei päässyt laskeutumaan vielä. Ne lihoo saman tien, syö vähän banaania, niin paino tulee takaisin. Niin lihasmassassa olisi hyvä olla pidempään tietty lihasryhmä iso. Niin, että sulla on nyt tässä semmoinen pelkkä kyykky? En mä uskaltanut tehdä sitä vielä. Okei. Okay. Mutta mä ajattelin, että mitäs mä tekisin, että mä kyykkäisin 3-4 kertaa viikossa kovaa. Niin pitkään kuin pystyy, sitten pari viikkoa taukoa ja uudestaan samaan. Että ihan vitusti sitä kyykkyä, eri progressioita, 6 viikon setteen. Ja sitten vaan katsoa, mitä käy jalalle. Kun painaa kaiken palautumisen jalkoja ja tekee niitä helvetin usein. Meikäläinen kyllä katsoo innolla, jos tuommoisen teet, niin haluan kyllä nähdä, että miten. En tiedä, mutta tosiaan siinä sitten lähtee kyllä yläkerrasta kaikki massaa. Paitsi tietenkin se saattaa pitää jonkun verran, kun ei ollut niin kauan, niin mä veikkaan, että esimerkiksi Mario Krissi kehonrakennus siirtyi fitnekseen. Mm. Siinä oli äärimmäisen suuria vaikeuksia pienentyä, koska kaikki se, mitä se teki, piti sitä lihasmassaa yllä. Se oli liian iso fitneksi. Se ei pystynyt pienentynyt. Sekin vapari harjoittaa, että se lihakset pysyy paljon silläkin jo. Niin lihasmassa kun on tehty, niin pidetty X-aikaa, niin se pysyy tosi helpolla. Tosi vähän eforttia tarvii lihasmuistin toimintaa. Juu. Niin sen takia mä ajattelin, että en mä tiedä kuinka paljon sitä kuihtuisi jos yläkerrasta, jos vaan paukuttaisi niitä kyykkyjä. Se olisi hyvä testi, että mitä käy. Mä jotenkin en usko, että välttämättä ihan hirveästi, että kuitenkin jos liikuttelee isoja painoja niin kuin vaikka kyykyssäkin, niin kyllä se niin kuin päästä varpaisiin kuitenkin silleen aktivoi kroppaa. Niin, kyykyssä yksikään lihas ei ole rentona. Maastavedossa on rinta vähän inaktiivinen, mutta kyykyssä on kaikki lihakset tekee työtä, kaikki. Niin ehkä... Olisi mielenkiintoista, jos sä sen teet, niin... Jos vaikka nyt 1,5 vuotta alkuunsa ja katsoisi, että antaa semmoisen poispääsy itselle, että tekee niin kauan kuin näkee, että peilistä alkaa oikeasti sulaa. Sitten lopettaa. Sitten alkaa reivää muitakin. Mutta joka viikko ottaa ympärysmitot. Niin katsoa suoraan, mitenkä tässä käy, jos mä vaan teen pelkästään kyykkyä vähintään 3 kertaa viikkoa. Ja se alkaa hanskat kasvamaan. Niin, alkaisi jo mieltä kasvaa joka. What?
Niin, en ehkä saatan joskus tehdä sen, mutta... ihan mielenkiinnosta, niin minkälaisia kyykkyrautoja teikäläisellä on ollut? Mä teen vaan pitkiä sarjoina, yli 10 aina. Nyt mieluusti 15 sen takia, että mulla on niin moni tuttu vetässä patella nyt paskaksi. Ja mä oon ite rikkonut rintani kuormilla, niin sikakykyn jälkeen mä en ole enää mennyt yli 200, enkä halukkaan mennä. Joo. Jos mun on pakko mennä, mä en 160 ylitte mene. Joo. Mä pelkään ihan aidosti, että hajoaa jotakin. Itselläkin tuossa, kun lähdettiin sinne Jenkkeihin, niin jätin itse asiassa tuon niinku vyön tänne Suomeen. Ja justiin se vähän katkaisi semmoisen stridin, mikä oli tuossa niinku kyykkyprogressiossa silloin menossa. Niin kyllä siinäkin huomasi, että jos sinne lataa vaikka sen 4 levyä ja tekee vaikka hitaammilla negatiivisilla, niin kyllä niinku 3-4 levylläkin niin niitä jalkoja pystyy aika paljon kuormittamaan. Että se ei välttämättä tarvitse mitään niinku älyttömiä romuja. Jos... Niin ja sitten se... Miten? Meillä on lihasryhmiä, mitkä vastaa eri tavalla. Ei se kun kroppa on nopeita lihassa ole välttämättä aina sillä lailla. Tai vaikka olisikin, niin kädet voi kasvaa helvetin hyvin pidemmillä sarjoilla. Olkapäät kasvaa jollakin niin kuin vain ja orta, vaan punnerissa. Ei se ole ikinä vipareita. Se on punnerissa. Ei se ole mitään vipareita. Toisilla kasvaa jalat helpolla, kevyillä, prässit, hakit tämmöistä. Mutta sitten jos sulla on sellainen, että sä löydät, että mun jalat ei kasvanut vitosilla. Mulla ei ole myös Thompsonista. Vaikka mä otin kuin korkealle sitä painoa. Niin sitten mä rupesin tekemään niitä älyttömän pitkiä sarjoja ja paljon toistoja. Niin silloin alkoi vastaan jalat vastaan. Ja sitten mä mietinkin sitä, että katsoo voimanostajia jalkoja. Ja katsoo ratapyöräilijöiden fillareja ja luistelijoiden jalkoja. Miksi voimanostajilla ei ole valtavat reidet kaikilla? Mutta miksi ratapyöräilijöillä, painonnostajilla ja noilla on helvetinmoiset reidet? Vai onko se niin, että niillä on se balanssi niin, että se näyttää sen takia isolta? Mä oon välillä kyllä miettinyt tuota samaa ja mä oon tullut itse asiassa, että se on muutamalla voimanostajalla se, tai niin kuin tietyillä varsinkin niin kuin pienemmillä painoluokilla, niin itse asiassa mä veikkaan, että se johtuu siitä, että niillä on niin, esimerkiksi low barilla, kun tehdään niin teknisesti se kyykky, niin se ei välttämättä niin kuin kuormita sillä samalla tavalla reisiä kuin esimerkiksi, esimerkiksi sitten vaikka, että jos tehdään niin kuin ihan ass to grass, high bar kyykkyjä vausipohjassa, niin se on kuitenkin sille aika eri liike. Joo, huomattavasti. Että se niin kuin, vaikka kyykystä puhutaankin, niin sitä pystyy kuitenkin niin kuin silleen variaatiolla muuttamaan aika paljon sitä niin kuin. Kyllähän tukisi se, koska painonnostajareiden on isot ja ne liikuttaa isoja rautoja ja ne tuskin tekee 10-15 isompia sarjoja. Mutta ne tekee high bar, etukyykky. Juu. Niillä on tosi paljon etureisipainotteista kyykkää. Mä en ole ikinä kenenkään painonnostajakin low bar. Ikinä. Se on... Varmaan tukee enemmän muutenkin sitä lajia sillä lailla, että pysyy siinä pystysuorassa. Oletko sä etukyykkyä tehnyt itse ikinä? Etukyykkyä on itse asiassa aika vähän tehnyt. Mulla on aluksi kun aloin reenaamaan, niin tein jonkun verran. Mulla on tässä rautalevy tässä solisluun päällä. Et se on kaikki, niin kun, se on ainut mikä niin kun, silleen salilla rajoittaa. Jotkut pystypunnerusvariaatiot, mutta niin kun, silleen, tässä on niin kun luun päällä heti rautalevy. Mistä semmoiset siis? Kolarin ajoin 18-vuotiaana tai 16-vuotiaana. Menikö se solisluu vai? Solisluu meni 4 osaan sillä. Miten sitä et saatu niin kun... Se on kasattu kuin palapeli tähän, eli siinä on niin kuin rautalevy. Joo. Ja sitten siihen on niin kuin pistetty 10 ruuvia ja kasattu niin kuin sillain se luu uudestaan. Eli se on tässä niin kuin tämän koko solisluun mittainen niin kuin rautalevy. Ei se huomaa missään kuvissa, en mäkään huomannut. Ei, arpi siinä on toki, että jos sitä niin kuin tälleen... No toinen on raskasarvot. Jos sitä tälleen kokeilen, ne niin ruuvit siinä tuntuu, mutta se on, niin kuin, se on niin kuin iho, tai se rautalevy ja sitten siinä on iho välissä, niin jos siihen laittaa tiedätkö, niin kuin tangon päälle, niin se tekee vähän ikävää. Pakko kysyä, hälyttääkö toi turvasysteemi lentokentällä? Ei ole. Se on metallia. Niin sitä mä mietin joskus, että sen pitäisi kyllä niin kuin hälyttää, mutta mä en tiedä, onko se sitten jotain titaania tai jotain. Se on pakko olla mikä ei hälyt, koska... Juu. Että en mä tiedä, se on aika helppo kuitenkin näyttää, että ei sillä mitään asetta ole. Justiin. Tai sitten sanoo, että jahas, kaivetaanpas, ettei siellä ole mitään. Joo, mutta että se on kyllä niin kuin ainut semmoinen, että etukyykkyä en ole sillain tehnyt, mutta itsellä kun etureidot on muutenkin ollut ehkä semmoinen niin kuin vahvin lihasryhmä, niin ei ole sillä ollut tarvettakaan, että high bar kyykky on ollut aika pitkään, sitten silloin kun voima nostin, niin low baria kanssa kerran viikossa yleensä. High barihan on
kuninkaallisen tuntusta reisille, kun sitä tekee. Joo, ja musta tuntuu, että se on harvinaista siis sinänsä, mutta et mä oon itse asiassa niin high barissa vahvempi kuin low barissa. Sama homma. Et mä en tiedä, että se on varmaan just joku reisien ja säärien suhde, mikä siinä... No, mitä sä sanot niille, kun sanot varpaat ei saa mennä, ei kun polvi ei saa mennä varpaan ylitte? Se on vähän epäergonominen tapa ehkä. Ei kuulemma saisi mennä niin kuin käydä siellä. Juu. Monet sanoo, että pitäisi olla niin kuin samassa linjassa. Low barissa on mahdollista, mutta high barissahan ei sillä ole mitään väliä, käykö se siellä. Että sun tekee sen, että sä meet niin kuin painolossa, että käy keinua siellä olla. Joo, mutta että silloin justiin voimanasta aikana, kun kyykkäsin low baria, niin se oli vähän enemmän semmoinen niin kuin tekninen ja takaketjulle niin kuin se meikäläisen kyykky. Mutta sitten kun siirryin niin kuin takaisin sellaisiin high bariin, millä tein ennen kuin aloin sillain, niin kuin kilpailemaan voimanostossa, niin huomasinkin, että kyykky alkoi kehittyä vähän sillain, niin kuin nopeampaan ehkä tahtiin. Että sanoisin, että niin kuin olisi pitänyt ehkä pysyä siinä high barissa myös silloin, vaikka se niin kuin sillain paperilla onkin vähän niin kuin epäoptimaalisempi liike. Kuin niin, voiman tuottohan se ei ole. Ei ole niin. Mitenkään, tai onhan se hyvä, mutta kun jos et saa aktivoitua etureiden, takareiden, pakaran ja alaselän, niin totta kai sulla on reservi enemmän nostaa enemmän kuormaa. Joo, ja vipuvarrestahan se on kyse vain. Jos se on alempana, niin ei se tarvitse välttämättä, niin kun saa työntyä lantioon taaksepäin, niin se on lyhyempi liikerata. Niin... Kyllä joo, mutta tosiaankin ne low barit, niin ensinnäkin se on äärimmäisen vittumasta kiertäjäkaupasi. Joo, se siinä oli vähän hermosärkyä, kun sitä tekee. Totuttelua oli jonkun verran, mutta sitten kun siihen löytää semmoisen, niin kuin mä sanoisin, että jos sä meet high barista low barin tai low barista high barin, niin kumpi tahansa tuntuu tosi ikävältä alkuun. Että jos et saa eväkkäinen päälle ikinä pitänyt sitä tankoa. Joo, kaikki valittaa samaa. Joo, se on mä oon huomannut, kun mä oon välillä mennyt toisesta toiseen, niin se on tosi epämukavaa niin kuin muutaman reenin ajan. Mulla on toi tatuointi tuolla, niin... Se on se tatuoinnin kohta, missä kyykkytanko on, niin on, se on niin kuin melkein hiekkapaperi. Se on niin kuiva se iho. Okay. Ja välillä se tuntuu kyykkypäivän jälkeen semmoiselta, että mulla on niin kuin aurinko polttanut ruvelle. Se niin kuin kirvelee, kun menee suihkuun. Se vaan iho, se on aina siellä se tanko. Mä oon ruvennut kyllä ihan tietoisesti, että salilla vähän akkamaista tankoa, missä on sileä kohta kesken. Joo. Se on justi itse olen aina kiertänyt kaukaa ne sileet tangot, kun ne on yleensä semmoisia justi, että kun siinä on niinku sitä painoa, niin se tekee vähän haastavamman siitä, kun ne heiluu tälleen. Sekin oli justiin tuolla Jenkeissä, kun jalkapäivänä etti niinku hyvää tankoa monelta salilta, niin ei siellä niinku ole, että ne on semmoisia nuudelitankoja aika iso osa. Etukyykystä, niin jos sä sitä edes koittanut, niin pääsikö olympiaotteeseen? Riittääkö liikkuvuus? Kyllä mä niin pääsen siihen, että ei mulla niin kuin, sillä lailla, että kun saa painon tuohon, niin kyllä mä niin saan nämä kädet tuohon. Remmien kanssa joskus tein, mutta että tosiaan se meikäläisen etukyykky jäi aika siihen ensimmäisiin kuukausiin, kun salilla aloin harrastaa. Mä tein sitä 180 asti ykkösen ja voin sanoa, että on kyllä, olisi mahtava liike, mutta kyllä menee energiaa hirveän määrä hukkasi tangon kontrollointi. Se kun tippuu ristiotteesta hausluun päälle, semmoinen 150-160, se sattuu oikeasti. Siinä niin oikeasti iso mieskin sanoo, että ei perse, ei takki vaan, se luiskahtaa tuolta tuohon. Se sattuu aika paljon. Ja sitten yritin tätä, mutta se ei vaan toimi. Remmeissä meillä on ojentaja, että nyt mua repee ojentaja, että koitua. Okay. Se on niin kova vääntö tulee siinä. Niin sitten joutui tekemään tämän ja... Satasäästi mä pystyn tekemään olympiaottelun, mutta sitten alkaa niinku tuntua, että forkku, niinku joku repeää just nyt, kun se vääntää niin paljon. Niin tekisin joka kerta etukykkyä, jos voisin tehdä, mutta ei sitten tule mitään tanko heilumista. Plus, että se ottaa pirusti korempaa. Se on joo. Mä oon tehnyt SSP-hän tavallaan, niin se on vähän samanlainen varjoite, että sitä on sitten joskus tullut tehtyä, mutta sen huomaa kyllä, että se ottaa ihan eri tavalla tuohon niin vatsalihaksiin, kun sitä tekee. Jouko Ahola sanoi mulle, että mikä yksi liike voiman miehelle olisi parissa etukyykkä. Että jos pystyt tekemään isolla kuormalla 10 etukyykkyä, niin sit sä oot vahva keskivartalolta, jolloin pystyy kantamaan just kaikkia säkkejä ja muuta, pitää niitä voimapyöriä ja muuta. Niin etukyykky olisi semmoinen niin yleisvoimallisesti varmaan parhaimpia liikkeitä tuomaan tuosta helvetinmoista. Maastaveto ei ole sillä niin etupuolen voimaan yhtään, vaan enemmän
niin takaosaston voimaa enemmän jalkoja, mutta etukyykky tulee koko koreille voimaa vitusti, mutta harmi, ettei päässä lumpiotteeseen, niin turha tehdä. Ihan invalidi, kun menee sinne alle, niin tuntuu, ettei saa happea. Välillä kun pisti niin lähelle, niin osui tuohon verisuoneen sormet, ja mä lähti tajua. Okay. Joo. Blokkasi niin kuin verenkierron. Joo. Se oli alkoi huimaa, että ei helvetti äkkiä tankoon äkkiä. Ne on kyllä pirullinen liike, mutta kaikille vaan peukku, jotka sitä pystyy tekemään kovaa. Ei ole mikään helpoin. Mitäs nyt kilpailut? Nyt ei tullut finaalipaikkaa. Ei mutta tullut. Mikä siinä meni pieleen? En sano, että meni mikään sillä lailla. Ei se huonolta näyttänyt, mutta pieleen. Oliko liian kova taso nyt, nyt ekalla kerralla siinä? Siellä on vaan niinku kavereita, kellä on enemmän sitä kokemusta ja lihasmassaa. Että se oli niinku, vähän niinku ideana katsoa vähän, että mihinkä niinku nyt tällä hetkellä riittää. Että kuitenkin aina on ollut silloin niinku innokas kilpailee ja niinku mennyt vähän sillain ehkä niinku ensin kisoihin ja sitten niinku sillain niinku miettinyt jälkeenpäin, että voimalastossakin aika niinku silleen nopeasti lähden kilpailemaan, vaikka niinku olikin semmoista niinku harrastusmaista voimalastotaustaa. Että tykkään kilpailla ja oli sillä vähän niin kuin tiedossakin, että kyllähän tässä nyt ollaan niin kuin alta vastaan ja että kuitenkin sinne painorajaan, mitä mulla taitaa olla klassikissa, siellä amatöörirajaan on 17 kiloa oli nyt puntarista. Että 80,9 oli semmoinen niin kuin paino, mikä niin kuin ei kyllä niin kuin silleen paperillakaan kuulosta hirveästi, mutta että sit kun mä näin siellä sen, että me katsoin sitä listasta tälleen, että paljon se on se painoraja, niin 98 jotain oli se, että siellä on vaan kavereita, ketkä on paljon lähempänä sitä painorajaa, niin se on sitten hankala, vaikka kuinka hyvä rakenne onkin, niin siinä sitten vaan jää niin kuin pikkasen ohkaisen. Joo, se on melkein 10 kiloa eroa. Niin. Joo, mutta että sillain niin kuin omasta mielestä kisat meni niin kuin hyvin, kun ajattelee, että sinne jäi kuitenkin, sijoitus oli kuitenkin 8 ja siinä olikohan se 14 kisaajaa kuitenkin, että siellä on niin kuin, niitä, kello on paljon kauemmin niin kuin kisahistoriaa ja reenihistoriaa ja niin kuin kaiken näköistä historiaa siellä niin kuin takana, että nyt tietää sen, että kun pääsee itse sinne lähemmäs sitä 98 kiloa, niin varmasti niin kuin ne sijoituksetkin tulee nousemaan, että ei tarvitse sillä lailla muuta kuin aikaa vaan enemmän. Ja toi klassikki on, alkaa olemaan äärimmäisen kova sarja Suomessa. Mm. Ja se on niin kuin itsellekin tosi motivoivaa niin kuin nähdä, että niin kuin on tuommoinen niin kuin nousu tuossa lajissa, että on se kiva niin kuin harrastaa semmoista lajia ja kisata semmoisessa lajissa, missä on niin kuin kova taso ja muitakin niin kuin silleen ylittämässä ja kisaamassa, että eihän sitten tuntuisi millään voittaa kisoja, missä niin kuin taso on ihan tehdä poutiaisia. Niin, taso on sillain niin kuin kauhea, että eihän se niin kuin tavallaan sit tunnu edes välttämättä voittamiselta. Mä oon katsonut monesti sitä, että klassikki näyttää mun mielestä laadukkaammalta kuin kehorakennuksen sarjat. Podauksessa mun mielestä se varianssi on vittu hirveä. Niin Suomen tasolla. Suomessa joo. Eli osaksi siksi, että Mastersit tulee yleiseen. Mm. Ja se kontrasti, tai se, mä haluaisin, että Suomen kehorakennus olisi tasaisempaa. Että siellä on tosi kovas kunnossa oleva jätkä, joka taistelee voitosta. Mutta siinä on ihan hirveä, täällä on yksi ja täällä on viitä viimeinen ja ykkönen. Niin. Se on dynamiikas vaikka, tai skaala on niin helvetin lavee. Niin klassikissa näyttää tiiviimmältä se top 6. Juu. Joka tekee siitä laadullisesti parempaa kuin kehonrakennus tällä hetkellä. Joo. Et siellä on kovat ajat edessä, kun lähdet kilpailemaan. Siellä on kovia jätkiä, mutta sulla on hyvä rakenne, niin ei se ole kuin vaan tehdä sitä lihasta. Jep, että uskon sillain kyllä itse ainakin omiin kykyihin tuossa lajin osalla, että kuitenkin on sillain niin nuori vielä ja tässä on kuitenkin sillain ihan niin kuin lapsen kengissä niin kuin noiden lajin suhteen, niin varmasti kun päästään lähemmäs sitä painorajaa niin kuin tässä tulevien vuosien aikana, niin uskon, että niin kuin on sitten aika kilpailukykyinen kuitenkin siellä, että kyllä sinne niin kuin voittoa varmasti lähdetään sitten seuraavalle. No, paljon se on pitkä? 181, niin no se, jos saisi painosta 98, niin se on melkein kehonrakennuksessa askelta. Ei ihan, pituus vähän liikaa. Paljon se on niin kuin sitten olisi? Siellä on painanut, eli siis tuolla on SM:ssä on voitettu silloin, kun oli se kova lainappi, eli oli Petteri ja oli siellä Kille, Ovaskainen, Halmo. Kaikilla oli persessä äikellä. Juu. Niin Ovaskainen taisi olla 98 jotakin, Halmo 996, Petteri 107,
Kaikki oli jopa saran pinnassa kuitenkin. Joo. Niin, mutta ne oli vähän lyhyempiä, noista 70 jotakin. Niin jos sä aikoisit painaa 98 kiloa tuolla pituudella ja olla kisakunnossa, niin sä voisit mennä yhtä hyvin kehonrakennukseen. Se niin kova käppi siinä on nyt, jos sulla 80 kiloa oli paino. Joo, kyllähän se töitä teettää tässä nyt. Mutta siis sulla on ihan vitullisesti varaa kehittyä siinä. On. Ja sä oot ihan järkeä, jos sä menet tuolla pituudella painat 98. Se olisi niin kuin tavoite ja tarkoitus olla sitten. Joo, niin se on ihan turha pyöri tuossa klassikissa. Se on näet vittu brutaalit, jos sä menet. Se on vaikea saavuttaa, se on 5 vuoden projekti vähintään. Mutta jos sä sen saavutat, niin sä oot aika kovan näköinen siinä. Se on siis itselläkin siis semmoinen, se kuulostaa kyllä siis tosi absurdilta se paino, että kun miettii, että tähän 17 kiloa lisää. Mutta se on, niinku, se on kiva kuitenkin, mistä tykkää enemmän niinku sillain omalla kohdalla klassifysiikin ja kehonrakennuksen välillä on se, että niinku, kehonrakennuksessa vähän niinku, ei ole semmoista niinku, päämäärää tai loppumäärää. Se on vaan, että tuu isompana, tuu kireempänä tavalla, mutta sitten klassikissa kuitenkin on sillä tavalla, että okei, että mikä on mun tavoite? No mun tavoite, se on yleensä kuitenkin tässä voitto, mutta siinä on kuitenkin semmoinen niin kuin päämäärä, mikä on se painoraja. Että tullaan tavallaan niin kuin semmoinen tietty piste, mihin asti sä pystyt parantamaan niin kuin tässä lajissa sillä itteessä. Että se on kiva, että on tavallaan niin kuin jonkunnäköinen semmoinen niin kuin päämäärä ja piste, että mä tiedän, että sitten jos mä niinku tän joskus saavutan, sanotaan, että mä nyt saan vaikka sen 98 kiloa täyteen. Ja sitten jos pääsee siitä niinku kisaamaan sitten vaikka jollekin isommille lavoille. Ja sitten jos niinku silloinkaan ei riitä, sitten vaikka niinku kansainvälisellä tasolla, niin se vähän niinku tietää niinku sillä, että okei, että ei musta nyt vaan sitten oo tähän. Että niin, mutta sitten kehorakennuksessa niin musta tuntuu, että aika moni jää kuitenkin siihen, että vielä vähän isompi. Että niin joo, paitsi ne, jotka kilpailee vuosia samassa ajassa. Niitä on ollut paljon, jotka on 80 dominoinut pitkään 80, niin montakaan dominoinut 90 pitkään. On. Mutta joitakin, jotka on noussut, Sihvonenhan on noussut käytännössä. Niin kuin, juu. Käynyt 80 aloitti, 90 ja 100. Se on nyt kaikissa käynyt voittamassa jotakin. Joo, mutta itsellään klassikfysiikista tykkään niin kuin justiin siitä, että mulla on semmoinen niin kuin selkeä niin kuin, tavallaan maali, että, niin kuin, että mun fysiikka on valmis sitten, jos mä joskus saavutan niin kuin ton. Ja sittenhän toki, jos siitä ammattilaiseksi saa, niin sehän on 103 kiloa se mun painoraja sitten sen jälkeen. Että, ne on niin kuin, niin, kuitenkin siellä vielä kaukana, että tässä pidetään nyt vaan sillain, niin kuin pää alhaalla ja tehdään töitä. Että joo, ja rauhassa, ei sillain hirveä, ei liian rauhassa. Ei missään nimessä, mutta että kuitenkin sillä järki on näissäkin hommissa sillä mukana, että niin kuin ei niin kuin ole nyt sillä ajatuksenakaan, että nyt ensi vuonna olisi vielä 98 kiloa puntarissa tai mitään tämmöistä. Että tässä nyt on niin kuin seuraavien kisojen niin kuin miettiä sillä ajatellut, että katsotaan nyt ainakin niin kuin tämä seuraava pari vuotta, että miten niin kuin sillain tulee kehitystä. Ja sitten just, että jos kuntoa pitää siistinä, niin välttämättä se ei sitten vaadikaan mitään niin kuin puolen vuoden valmistautumista kisoihin. Että katsoa vähän sillain niin kuin nyt niin kuin vuosi kerrallaan tästä eteenpäin. Että älä bulkkaa sitten yhtä liikaa. Älä tee sitä. Täytyy sanoa, että jäi nyt vähän kisadietin jälkeen semmoinen fiilis justiin, että ei enää haluaisikaan olla sillain niin kuin sillain niinku semmoisessa sikakunnossa, että ikinä nyt en ole sillain niinku niin lihavaksi itteeni niinku vetänyt, mutta et kyllä tuossa niinku 96 taisi olla ennen viime diettiä, niin kyllä nyt kun katsoo jälkeenpäin, niin kyllä siinä oli vähän pyöreämmät posket ja että niinku kyllä siinä ei reidestä näkynyt kyllä minkäännäköistä. Niin, ja siinä on yksinkertaisesti luonnonlait, mitkä siinä pätee. Naturaali, jos lähtisi pulkkaamaan, niin sen on hyvin vaikea polttaa se rasva pois ja säilyttää se lihasmassa. Se polttaa sitten kumpaakin sen pois. Boostattu kaveri lihoo liikaa. Se lisääntyy aromataasientsyymi ja estrogeenikropassa, joka ei todellakaan ole toivottu asia silloin, kun mennään korkeammilla kierroksilla. Sä et halua sinne pätkäkään se satana jarruun. Niin sen takia meillä on yksi ja kaikista paras kehonrakentaja ikinä Suomessa, ei se osoittanut pulkkaaminen täysin myytti ja turha asia, se on Sihvosen Miko. Sillä läskin keräämisellä ei ole vittu kehonrakennussa mitään hyötyä. Sitten on vaan käytännössä haittaa, jos se menee liiallisuuksiin. Eihän se paha, se on kympirasvois. Jos sä oot vittu 20, niin sä saat niin paljon turpaan joka suunnasta sen takia, että sä oot liian lihava, niin sulla tulee
sivarit isommat, joka, kaikki menepä vittu. Kyllä siinä tietyn pisteen jälkeen niin just insuliiniherkkyys alkaa kärsimään. Kyllä kaikki tulee, jarrut tulee. Sitä ei kannata tehdä. Ja mä, mitä niin itse ymmärrän asiasta, niin jos sä oot kuitenkin silleen hyvässä kunnossa vuoden ympäri, niin se, sulla ei ainoastaan niin muutenkin justiin parempi fiilis ja tollain, niin en mä tiedä kuka haluaa olla sillain niin sit lihava muutenkaan, niin sillain syödä ylitte sitä, mitä tarvii, että kuitenkin semmoinen niin ylenpaattinen niin se rasvan ottaminen siinä niin kehityskauden aikalla, niin sitä justiin, että onko se sitten hauskaa laihduttaa niin niitä ylimääräisiä pois sen jälkeen. Että niin, ja tehdä vaikeampaa siitä että diettaamista, mutta mä en sano mitään, kuka mitäkin käyttää, mutta yleinen fakta on se, että mitä kireämpiä, jos enemmän voit pistää kemiaa kiertoon ja sitä vähemmän sivarella. Se nyt on vaan niin. Voi myrkyttää ihan huolella, kun on sika kireä, mutta eihän se järkevää ole. Mutta se kireys tai kireämpi luukki tai olotila on aina parempi kehollisen kannalta, jos ei se ole liian kireä. Ei saa miinusella olla. Mutta semmoinen helvetillinen sikailu. Niin siinä oikeasti tekee damakea verenpaineiden kautta koko keholla. Joo, eihän se. Sanotaan sitten, jos joskus pääsee vaikka sinne lähemmäs sitä painorajaa, niin jos siinä vetäisi jonkun sikapulkin, niin sehän meinaa, että meikäläisikin painot olisi siellä niin kuin 120 plus. Niin eihän se voi olla muutenkaan niin kuin terveyden kannalta sillä lailla. Ei se olekaan. Verenpaineet ja sitten se, että kuinka paljon sun reeniteot tippuu. Koska sä kannat ylimääräistä kudosta, josta ei ole mitään hyötyä käytännössä. Okei, tukee paremmin kyykysäverossa. Se on kyllä, mutta siihen se jääkin se hyöty. Eli suorituskyky tippuu X määrää. Mitä enemmän elopainoa tulee, myös lihasmassa tiputtaa suorituskykyä. Koska se enemmän tarvii happea ja verta kuljettaa. Eli iso jätkä hyytyy nopeammin. Se nyt on vaan niin. Niin. Mutta jos sä oot iso jätkä läskillä, niin sä kannat semmoista kuormassaa siellä mukana, joka heti kesusta niin kuin vähemmän kestävän ja suorituskykyisemmän ihmisen, niin en mä näe mitään järkeä siinä ylenpalttisessa pulkkaamisessa. Jotkut sitä edelleen tekee. Niin, ja jos katsotaan vaikka noita niin kuin olympiakisaajia, niin harva sielläkään vetää niin kuin mitään semmoista sikauffia. Että kyllä. Eikö Utti tehnyt joskus ja sanoi, että ei ollut mitään hyötyä? Ja Utti on Jeesus kaikille nuorille. Edelleenkin varmaan. Mä sanoisin, että muutamalla semmoisella niin suomalaisella natukisaajalla, ketkä on niin kuin tosi pitkään kisannut, niin on tapana ottaa kyllä aika paljon niin kuin rasvaa päälle kisojen jälkeen. Tai että se on enemmän, musta tuntuu, niin kuin siellä naturaalipuolella porukalla on silleen, niin kuin selkeämpi ero siinä niin kuin kisakunnon ja offikunnon välillä. Et en tiedä sitten, että hyötyykö siinä sitten mahdollisesti sitä semmoinen kokeneempi treenaaja enemmän, että sitten siinä vaiheessa, kun ollaan vaikka treenattu se 25 plus vuotta jo naturaalina, että voiko siitä sitten olla tai nähdä jotain hyötyä. Uuttihan sanoi, että eihän sillä lailla. Se ei tehnyt hänestä yhtään isompaa. Joo. Vaikka se oli tosi sikapulkilla sanoen sen mukaan. Vahvahan se oli. Niin, ja sitten kun ne täytyy jossain vaiheessa polttaa kuitenkin pois. Niin se ongelma on sitten varsinkin natikalla, että siinä on pitää todella helvetin hyvin laskettu, että se pitää olla just eikä melkein, kun naturaali polttaa rasvaa. Se on niin saatanan tarkkaa, että se ensinnäkin revitty kireys on melkein mahdotonta. Menettämättä lihasmassa on merkittävästi. Siellä on pareollasti perkeleesti se massa, että se on varaa menettää, polttaa. Eli melkein syömättä sitten vetää sen lopun, että se rasva kärryää sen pois. Sitten kun on boostattu, niin siinä on kuitenkin sen verran, että pystyy vetämään epäihmisen kireyteen, jos on vaan päätä vetää. Se ei pitää sen kuitenkin antrogeenisesti lihasta sen verran, että se pystyy. Niin kyllä se natikolla se pulkkaaminen entistä hölmempää. Kyllä. Voisi sillä lailla kuvitella, kyllä. Mutta aika paljon on kuitenkin sillä lailla, en tiedä mistä se johtuu. Että siinä on usein mitä niin kuin olen nähnyt, että paljon isompi kontrasti sillä lailla niin kuin natukisaajien ja sitten no, niin kisakunnan ja offikunnan välillä. Mä veikkaan, että ne natikat meinaa, että ne saa enemmän lihasmassaa rakennettua, ne syö paljon, mutta mä en oikein tiedä, että jos keho tarvitsee nyt tämän 100% ruokaa tähän pisteeseen asti, niin miten se ylimääräinen osa sinne näin tuo? Niin. Se tarvii tietyn määrän proteiinia, tietyn määrän hiilaria, tietyn määrän rasvaa, että se palautuu ja pystyy korjaamaan lihasvaurioita ja kasvamaan isommaksi, mutta mitä se ylimääräinen osa? Ne kertyy vain rasvaksi niin. Sitten yleensä. Niin. Niin onko se yleensyömisestä sillä lailla, että se kasvu, eat big to get big, on, no,
Joo, päästi isoksi, mutta onko se lihaksikas? Joo, en ole itsekään sillä lailla kyllä niin kuin sikapulkkaamisen kannattaja. Että... Tähän on muutamat tehnyt. Lee Priestin ja tunnetoimia. Se on semmoisia justiin muutamia legendoja, mistä Jay Cutlerista on se... Se on feikki. Se on editoitu se kuva, mutta sitä aina näytetään, että näin pitää syödä, että Jay Cutlerkin näytti tältä, mutta ei se näyttänyt. Joo, mä veikkaan, että näillä proajilla nehän toppaa kaiken pois. Mä en usko, että ne paljon reinaakas sitten. Ne antaa keholle täyden levoa ja syö itse, tietää, että pääsin kuitenkin kuntoon. Niitä oli aika paljon, niin kuin kuulee justiin niin semmoisia vanhemmana ja vaikka justiin näin jonkun haastattelun, missä Ronnie Colemanille kysyttiin, että miten, kun sä voitit olympia, niin mitä sä teit, niin se lopetti reenaamiset, se lopetti syömiset, se lopetti kaikki niin kuin sillä, että se sanoi, että seuraat pari kuukautta se vaan niin kuin, oli niin kuin ihan rennosti ja tollaan. Se oli ehkä, en tiedä, pitkällä ajalla siitä tuskin on mitään haittaa välillä ottaa sillain pieni askel taaksepäin myös noista. No ei varmaan tuolla tasolla, se on niin vaarallista touhua, mutta Kevin Lebronhan lopetti kuukausiksi. Sitten se otti puoli vuotta tai yli 8 kuukautta ennen kilpailua reinaan uudestaan. Mm. Ja lihasmuisti on kuitenkin Casey Viatorin empiirisesti tutkimana toimivin mekanismi. Joo, ja palauttaa lihasmassa. No hienon näköisiä muutokset, miten se muuttuu aina. Niin se on, mä en muista kertonut ikinä, mutta Tampereella reinas aikaan semmoinen Eerikki, joka oli 8 kuukautta tauolla. Ja se oli kireä silti. Se söi vain soijaa, se on siitä oli huolta. Se söi vain soijassa jauhoja, se ei syönyt mitään muuta. Pelkkää soijaa. Se oli erikoinen kaveri anyways, muutenkin. Se aloitti sitten 8 vuoden jälkeen setin, otti ryssäfemmoja muistaakseni. Niin se joka päivä vaakannetti 800 grammoa, joka ikinen päivä. Se turpos lihasmuistista. Joka päivä salilla oli 800 grammoa lisää, 800 lisää, 800 lisää. Oliko sillä jotain muuta kuin soijaa sitten se? No en minä tiedä, se veti sitä saatana soijaa varmaan senkin jälkeen. Se oli todella siis erikoinen kaveri. Joka tietää, niin se oli tosi erikoinen tyyppi. Mutta siinä oli se lihasmuisti, se oli niin inhorealistinen nähdä, miten se jätkä turpos sen 2 kuukauden paussin jälkeen. Ihan vaan lihasmuistista. Juu. Se on salaman nopeita. Viatori teki sen 30 kiloa 28. Allu soittaa. Niin 28 päivää 30 kiloa lihasmassa takaisin. Mieti 30 kuukaudessa. Se on. Kilo päivässä. Jos miettii, että joka päivä, kun just asuu vaikka semmoisen henkilön kanssa, niin on vähän näyttää isommalta joka päivä, kun se tulee aamulla. Ja kilo näkyy. Kilo lihasta, että se ihmiset aliarvioivat, että jos on millisen, niin kuin kilon lihasta vaikka niin kuin X määrässä aikaa, niin se on kuitenkin aika niin kuin hyvä suoritus. Niin, ota jauhelihaa tuolta, haet tiskiltä semmoinen kunnon mälli jauhelihaa, purista se niin tiiviiksi, kun pystytte pistämään kilon paketti, kato se ja mieti se tuohon hauliksi. Mm. Se on kunnon köntti. Mä en tiedä yhtään, mitä me on nauhoitettu, mitä kellonaika on. Toi ei näytä mitään. No laitteet petti tuossa, vaan on nyt rekki ollut päällä, että eiköhän se ole nauhoittanut. Toivottavasti. No parhaillaan. Meillä ei muuten ääntä yhtään tässä. Sitten me pitäisi tehdä, että me tulemme tekemään uudestaan. Toinen mikki tuolta kotoa, mikä toimii, koska toimii näyttää. Ei ole taku varmaan kuin 10 vuotta ollut mulla. Sut nähdään lavalla koska? Seuraavan kerran. Sanon, että aikaisintaan varmaan sitten 26 syksyllä. Ja varmaan Esko-Leirillä. Se olisi tarkoitus, että niin kuin sitten menisi, tai itsellä olisi sillä niin kuin tavoitteena, että ensi kerralla kun mennään lavalle, olisi varmaan niin kuin just SKL ja SM-kisat, ja sitten siitä sitten tavoittelisi sitten sitä ammattilaisuutta sen jälkeen, että kuitenkin menisi sen verran valmiina sitten ensi kerralla lavalle, että olisi oikeasti sitten niin kuin kilpailukykyinen jo sitten vähän niin kuin muuallakin kuin vaan Suomessa. Että kauheasti tsemppiä ja pysy terveenä. Varo sitä vauhtisokeutta. Ehdottomasti. Kun sitä massa alkaa tulee, se pistää pään sekaisin. Se vaan pistää sen sekaisin. Se euforia, mikä sitä tulee jossakin vaiheessa, kun sitä alkaa tarttua. Ja sitten sä huomaat sen, kun se alkaa tarttua. Sä lähdet salilta tai kävelet tuolla ja sulla on koko ajan sellainen älytön pumppi. Ja se on nuori, oot, niin ettei se tule se vauhtisokeus siinä ja sitten alkaa hönöilemaan niiden kanssa. Mm. Niin jos vaan nyt voi mitään vinkkiä antaa, niin järkevästi ja rauhassa, mutta silti kovaa. Joo, sanotaan, että tässä on aika hyvä järjenääni toi Niklas-valmentaja justiin. On sillä tavalla kuitenkin, että ei mennä sillä tavalla niin
omin ohjeen tässä. Että. Joo. Ja sitten kun sä huomaat itsessäsi sen, että niin rauhoittele itseäsi. Keskityt vaan siihen tekemiseen. Tekemiseen että sä, ja sä tulet sen huomaamaan jossakin vasta. Että alkaa käsi oikeasti näyttää aika julmalta salilla. Toivotaan. Ja sitä, että ei vittu, niin se ei tarkoita, että enemmän lisää. Rauhas. Ja kun aikaa kuitenkin, ja mitä pidemmät ajat tehdään lihassa, sanotaanko sille vajaseen 30 asti, niin on järkevä tehdä rauhassa, mutta sitten pitäisi takoa, kun sitten joku rauta on kuumaa. Mm. Sitä on pidetty lihasmassa, niin se alkaa kypsymään, sitten kisoihin, sitten kunnolla, sitten niin kuin vastriot. Joo, ehdottomasti. Niin kuin seuraava vaihetta. Ja tässä on nyt kuitenkin viimeisen vuoden aikana, silloin kun miettii, että mähän kisasin niin ennen tätä SKL-kisaa, mähän kisasin alle vuosi sitten NFS. Mm. Ja mulla oli siellä kuitenkin niin kuin paljon pehmeämpi kunto ja 75 kiloa niin kuin kevyin paino. Ja nyt niin kuitenkin semmoinen vähän reilu 80 kiloa ja paljon kireämpi kunto. Et tässä kun on nyt tehty kuitenkin paljon oikeita asioita selvästi tällä aikaikunnalla, niin ei tässä tarvitse muuta kuin sillä aikaa ja semmoisia samanlaisia hyviä kehitysjaksoja. Kyllä, ja sitten kun se on tietyssä pisteessä, niin sitten kun se ura alku on tehty järkevästi, eli siellä hönöilty mitään tyhmää, sitten pystyy nakuttaa. Sitten pystyy tekemään sitä lihasta sit niin kuin sillä että vittu, sitten täyttää kolalta. Eli kun on menty se alku järkevästi ja grindattu menee vaan vähän niin kuin puolimehuilla, että sulla on mahku kehittyä, mutta ei nyt mitään semmoista, että vittu, vähän teettiin turpoa 5 kiloa. Mm. Niin sitten kun se on siellä semmoinen 10 vuotta sitä grindamista, niin sitten on täysin vapaa lippu. Nyt saa painaa menee. Se jo toisen 10 vuotta ehkä maksaa. Antaa painaa, niin se ei kuole. Se ei kuole, mutta osaa ottaa itsestään silloin irti ja ymmärtää, että nyt sitten on aika tehdä sitä tulosta. Kun kisat alkaa ammattilaisuus, silloin pitää vittu painaa menee. Niin nyt ei rauhassa. Sitten kun sä oot 30, niin sitten sun pitää ottaa maailmalle jo heilunut vähän aikaa. Toivotaan. Niin, sitä katsotaan, että olette Nuutin kanssa ja kummankin olympiassa joskus. Semmoinen olisi tavoite. Katsotaan, jos joskus sinne päästään. Niin. Mutta toivotaan, että meidän Sihvonen on siellä ensimmäisenä teitä. Se olisi kyllä hieno nähdä, kieltämättä. Silloin muuten lauantaina kisat. 21.30 lauantaina tulee striimi, Mikan finaali alkaa silloin. Ne Frankfurtissa on. En mä tiedä, missä ne on, mutta linkin se mulle laitto. Ja mistä romppiakin on täällä? Mitäs kumpi vielä? Hadi vai toi Derek? Eiköhän se Derek. Mä veikkaan. Mä uskon, että Hadi tulee. Näitsä se. Hadilla on kyllä se keskivartalo vähän paremmin hallussa, mutta se on ihan järkyttävän kivinen. No. Meni väärin viimeksi. Mun mielestä rehellisesti sattui se niin väärin. Nyt se oli jo Derek vaan takaa erottu niin paljon, että se varmaan oli mikä sille maksoi sen, mutta... Mut me nyt tässä pestiin pois Samson Daura kokonaan. Joka voi olla se musta hevonen, jos se saa itsensä revittyä, se on oikein kehorakentaja. Olen kyllä nähnyt jo Samsonin noita Instagram-postauksia, että nehän aina niin kuin some on some, mutta niin. Että sillä kun on kuitenkin se pituus, mihin kahteen ei jää verrattuna, niin se on vähän näyttävämpi. Onhan siellä toki sitten tämä Andrew, että kehittyy. No se on joo, se on. Siellä on pari kehorakentajan kokosta. Eli mä pidän näitä muita vähän malletteina, niin kuin mä itsekin mallettikin, mä olen 180. Mutta oikein kehorakentaja on mun mielestä 180 paikkeilla. Se on iso ja kookas, ei vaan iso. Se on joo, että kyllä kun on päätä pidempi kaveri, niin kyllä se vähän niin kuin tuo semmoista niin kuin erilaista niin kuin fiilistä siihen. Muistatko semmoisia, kun oliko se Penonitsa se kaveri? Fabio. Tai joku Flavio Penonitsa. Tai joku, se oli 150 senttiä. Ja se oli aina revityn kireä ammattilainen. Ja Febro, se oli Lou Ferrigno kanssa lavalla samaan aikaan. Kun se tapahtuu sitä. Se on 2 kertaa pidempi, niin kyllä se pituus vaan nyt sitten on se juttu loppupeleissä, kun lähdetään katsomaan yleistä lineuppia. Mutta että kyllähän Lee Priest, Ronnie Coleman on voittanut aikanaan. Joo, no, Lee Priest hän oli äärimmäisen kova, mutta kyllä se on kuin vahinkoa Ronnilla käynyt. Että se on, tai sitten se on ollut vielä 99 kunnossaan, joka oli sen paras kunto ikinä. Mitäs onko sulla klassikista jotain mielipidettä? No ei mumia voi voittaa kukaan. Wesleyhän on paljon uhonnut nyt, että mutta sillä oli ihan hyvät argumentit siihen. Mä uskon kyllä, että Bumi vie ehdottomasti, mutta Wesley on kuitenkin niin kuin, se on pidempi kuin se Bumi. Aikaisemmin sillä ei ollut kuitenkaan niin kuin vastustaja, joka on ollut semmoinen niin kuin isompi ja näyttävämpi. Et se on kyllä mielenkiintoista nähdä, mutta se on aina kun
Sebumi tulee lavalle, että näkee vaikka kun sinne tulee Ramon ja sinne tulee Ursi, että, on sille, että no ehkä tänä vuonna sitten joku ottaa sen paikan, mutta sitten kun se Sebumi tulee sieltä, niin sitten siinä on aina silleen, että no, ei se ollut tänä vuonna. Entä se mikä Vissersin ongelma on? Mm. Sen kylkiluiden rakenne on väärä. Se pitää uikkareita ensinkin pitkällä ja korkealla, josta sille sanottiin. Se yritti sillä vähentää sitä pitkää suoraa aluetta. Mm. Ja sen, kun muiden kylkiluut menee näin, tuosta, ja sitten läpsit siinä, se visseillä menee suoraan. Se katkaisee keskeltä sen tyhjän suoran alueen, sillä ei V-taperia ollenkaan, silloin tällä ei. Juu. Se on äärimmäisen tyhmän näköinen, ja kun se tekee sen vakuumin, se näyttää vielä tyhmemmältä. Kun se sebumi tulee viereen, niin niin linjakas äijä. Sebumilla ei ole minkään maa jakoa, vaan sebumi vie taas. Ei kun tuolla Vistessä ole mitään jakoa, vaan tuo boosteri vie täysin tuomari ääni. Sen pyötärön luukin takia. Se on kyllä niin kuin ikävä tosiasia. Se on yleensä ollut vaan paljon parempi kuin muut. Mutta että se on mielenkiintoista nähdä kuitenkin, kun Wesley on niin kuin sillain. Tuon Ramonihan se voitti Arnoldeissa. Et nyt se on kans, että mitenkä, et mä sanoisin, että top 3 ei ole niinku sillain ihan niinku sillain kiveen hakattu kuitenkaan, että siellä on noita. Mä sanoisin, että se on Pumi, Ramoni, Vissers. Mä haluaisin kans, että se olisi noin, että justiin Pumi, Ramoni, Vissers, mutta mä veikkaan, että Vissersillä ja Ramonilla saattaa olla aika tasainen taistelu kuitenkin. Mutta eikö se ole Ramonin forkutieltä? Oh. Mä täytyy sanoa, että jos mä saisin valita itselleni yhden niistä fysiikoista, niin mä varmaan Ramonin fysiikoista. Sama homma, mä tykkään siitä kaikista erityisestä fysiikoista. Sebumi on hieno linjakas, mutta Ramon linja on, vittu saattaa vahvalta, että ne isot formit ja pohkeet. Se on kyllä, että sanotaan, että Bumilla on niissä poseerauksissa hienompi fysiikka, mutta sitten kun ne seisoo rentona siellä lineupissa, niin kuitenkin Sebumilla on vähän semmoista faijalukkia myös siinä. Että se on Ramonilla on kuitenkin vatsalihakset niin koko lineupin parhaat ja on niin kuin sellainen ne kädet ja forkut on semmoiset. Ne forkut on semmoiset, mistä moni ei tykkää, mutta mun mielestä näin. Joo. Miten kuka ei tykkää isoista forkut? Se on itse haluaisin kyllä sellainen. Että silloin niin järjettömän pitkä brachioradiali ja sitten sen takia saa näyttää niin saatana isolta. Ja sehän kääntää 50 silloin noita hauiskääntöjäkin. No niinhän se, mutta sitten sillä menee tosi pitkään, että se kiertää niin kuin oikeasti pitkään. Joo. Niin silloin kyllä mahtavat genetiikasi, mutta se on myös tehnyt niitä ja kyllä se vaan hienon näköistä on, kun niin kuin mä olen sanonut, iso forkku, pieni käsi näyttää hienommalta kuin iso käsi ja pieni forkku. Se on kipparikalla. Niin. Se näyttää vahvalta ihminen. Kiitos Helmeri. Kiitos. Me nähdään seuraavan kerran. Ehkä me nähdään salilla, en tiedä. Katsotaan.